ja bileet on jo käynnissä. Päivä eka. En tiedä mikä on, mutta nyt lähti. Aa, duplakapuumi. Suorilta vaan äijä heittää duplakapuumi. Ohohoi! Mitä? On se hurja. Tänään pitää tehdä keinotekoinen herätys. Näin olemme valmiita trikkaamaan. Oliko se yhdestä? Joo. Mitä? No nyt meikäläisen pitää suolata. En mä suola, mutta mä teen samaa. Viileästi ja sillä tavalla. Dubbäk. Kolmesta. Viileästi. Toi länti. Toi dub. Kuten näette, vaikka se on jopu on merkki, näitte ykkönen, niin silti tää niinku tää leviää käsiin. En suosittele tällaisia joby tai ollenkaan tämmösiä. En voi edes kuvitella kuinka huonoja ne on sitten ne halppismerkkien tällaiset, jos tämä jopuki on tämmönen. Että se menee rikki. Tällä voi heittää vesilintua. Pitäis harjoitella backflippiä. Niin. Tiedätkö miksi? No. Voisi tehdä semmosen video, tehdään backflippiä random paikoissa. Mä just mietin tänään semmoista. Ai että, kun se pitäis se backflippi nyt harjoitella. Kuvaappas miten se tällä hetkellä lähtee. Sitten vielä kun pitäis olla kengät jalassa. Se menee niinku tolleen. Mut sen pitäis mennä niinku... Niinku viileästi ja tällä tavalla. Ei se tulla silleen näin. Näillä resursseilla ei ole mahdollista semmonen. Paljon tämä sinun moposi maksaa ilman näitä lisävarusteita, mitä juuri sinun mopostasi löytyy? Tää oli semmonen kilo. Meneekö se juukuppi? Menee. Tilatkaa Ace Peaks. Miks mulla ei oo sitä lippistä? 5. Missä mun lippis? Tiedätkö sä sitä? En mä. Ace Peaks ei vaan lähettänyt sitä. Ei kai Ace Peaks niitä lähettele. En minä tiedä. Kai siinä on joku Jusu tai joku tommonen takana. Tehoja on! Mitä se tekee? Dubkabum. Oho! Ho. Pikku sä avasi aikaa. Oha. En oo. Et G-trampalla. En oo tehnyt ikinä tuplapäkkiä. Oot tehnyt. Aina hyvä. Koitan dubkabum. Mä koitan vielä yhden pienemmästä bombusta. Tää menee kuin vettä vaan. Olisiko sitten standing? Jos saa tää standing, niin munkin pitää kyllä. Aika chilli, vai miten sanot? Joo. Olet valmis toiseen. Vai mikä ikinä onko? Kolmas. Jännittää. Joo. No! Mitä? No niin, sit sä teet. En. Samat. On se. Se on riittävä. Se on. Oi, oi. Ai. Mitä? Onnetto. Mitä? Sun pitää laittaa se. Siihen, näkyykö se videolla, kun se tippuu? No näkyy. Niin kun sä te kaatuu näin, niin sun pitää laittaa siihen kuvaan. Videon kuvaan. Ai, se oli tuppla. Videon kuvaan. Kuvaan toi, kun se lenti ulos trampalta. Hei Kaapo, pitäisikö kohta koittaa sitä dubkabum to dubkabum to dubkabum? 5 dubkabumi putkee todellisuus tuukan kabum. Ei! Mitä? Ai! Ei sitä maassa pysty tehdä kuin Tanner Braungardista. Ei sitä kukaan muu maassa pysty. Asiasta on keskusteltu, asia on näin. Asia on näin, asiasta on keskusteltu. Sitä ei kukaan muu osaa tehdä kuin Tanner Braungardista. Annapa juoma. Onko tää nyt tää bottle cap tallente? Oh! I can't believe you've subscribed. You're wasting your own time. Well, I can't believe you've done this. Da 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 da.